ei ollut eduskunta, siis Oulussa tehtiin presidentinvaaleja ja kaikkea muuta. Sen sijaan Sinkku ei joutunut tukeutumaan kuin herrasmies, kun hänelle tuli vieraita. Mä oon ollut täällä tosi kauan, muistan kun tulin vuonna 79-70-luvulla jo eduskuntaa. Ja kyllä se oli hienoa silloin, kun nuorena olin 24-vuotias juristi Helsingistä just valmistunut. Muistan, menin portaita ylös. Oli eka täysistunto, menin sinne aivan ihmeessä. Miten meikäläinen, siis tämmönen nuori hesalainen, niin tänne pääsi, kun katselin ympäri, että ei ole totta. Tuolla Johannes Virolainen, Vihannes Jorolainen, historiasta tuttu mies. Ja täällä mä istun ja se istuu päässä. Tuolla on Kalevi Sorsa, mies, josta tietää, onko lintu vai kala. Ja mietin, että miten mä oon tänne päässyt. Ihan tämmönen tavallinen hesalainen. Parikymppinen suunnilleen vähän päälle. Miten mä oon tänne päässyt? Kyllä mä en. Veikko Renne, mutta ei ole totta. Muistan, että Mustavalta Pelkäristä katteli vaalikeskustelua, kun Veikko Renne päihitti tietokoneet vuonna 70 vaaleissa. Muistatte, kun ei oltu ohjelmoitu sinne, että miten se nyt oli, että kannatus voi nousta yli 1000%, kun SMP nousi kuin 1-18. Siellä oli Risto Sänkiä, on professori, ja väitti ihan muita lukuja. Sitten Poutiainen ja Renne, mutta ties tuolta omien yhteyksien kautta, että ihan toinen kannatus, että tämä oli kuuluisa tilanne suorassa vaalivalveaissa, kun Vennamo päihitti tietokoneet, että miten mä oon tänne päässyt. No, sitten meni muutama viikko ja siinä tutustui sitten kollegoihin, oli yhteisiä valiokuntia ja kokouksia, ja mä tutustuin näihin muihin. Sitten mä menin uudestaan sinne, siis istuin tuossa, kun kattelin ympärille, ja sitten mä mietin, että ei jumala, miten noin muut on tänne päässyt. Se oli sitä aikaa. SMP oli tosi voimissaan. Ja me nyt äänestetään pari yötä menee, tai yöhön saakka budjettiäänestykset. Niin voi sanoa, että kaikki budjetti, jos pannaan niin kuin A4, täällä on vielä, ei ole paperiton toimisto, niin sanotaan, että kaikki budjettiäänestykset oli ehkä tossa. Ja niitä muutama tunti äänestää. Niin siihen aikaan Vennamon porukka teki yhdestä pääluokasta, niin kuin yksi ministeriö. Ne teki saman verran kuin nyt yhteensä. Voitte kuvitella, kun niitä sitten yötä myötä äänestettiin. Ja silloin ei ole vielä keksitty sitä. Mä en tiedä, miksei kukaan ole keksinyt. Että voitaisiin sitten puhua yöllä ja sitten aamulla äänestää, niin kuin nykyään lopuksi. Jätetään ne puhumaan, jotka haluaa yötä myöten puhua ja äänestää sitten seuraavaksi aluksi. Mä silloin yötä myöten valvottiin, sitten tuli joku pääluokka vaikka yöllä kolmelta puhuttu, niin sitten äänestettiin se. Ja sitten jatkettiin, no seuraava ehkä meni aamulla. Täällä sitä painettiin, ja täällähän aina puhemies sanoi, että pyydä vastaamaan jaa vai ei, pyydä vastaamaan jaa vai No, kerran meni noin aamu yhteen, tai siis yöllä yhteen, ja Salolaisen Pertti, joka oli silloin tietysti täällä, niin meni tuohon Storyville. Ketkä on käynyt Storyvillessä? No, se meni sen Storyville, että pyydän vastaamaan jaa vai ei, jaa vai ei. Meni sinne ja haki yhden naisen tanssimaan, sanoi, pyydän vastaamaan jaa vai ei. Tämmöisiä kokemuksia niistä ajoista, mutta jos mennään päivän agendaan, niin mun pitää sanoa, että mä oon aika kerettiläinen toisin ajattelija, mitä tulee poliittisiin lakkoihin. Mä huomaan, että telkkarissa ihan laidasta laitaan, jos aamulla on tämmöinen jälkiviisaatenti ja näinkin, kun se on perennut. Siellä on kaikki kolme, vaikka se nainen yleensä edustaa hyvin tämmöisiä mun mielestä markkinatalouden ja muun yrittäjien kannalta hyviä näkökulmia, ja kaikkihan on fiksuja ihmisiä, ketä siellä on, niin kaikki korosti, että ei totta kai pitää saada poliittisia lakkoja, että se on perusoikeus ja pyhä ja muuta. Mä oon ihan eri mieltä. Mä oon sitä mieltä, että lakko on tämmöinen työtaistelun keino, jolla, jos ei ole TESin mukaista työrauhavelvoitetta voimassa, niin saa lakkoilla parempien työehtojen puolesta. Ja se on niin tota oikeus, ja sitä ei voi kieltää kiistää. Sitten jos on TESi voimassa, niin sitten ei ole tietysti. Työrauhavelvoite tulee sitä työehtosopimuksesta sitten. Tämä on niin ihan fine. Mutta semmoinen ajatus, että jos oma ammattiliitto tai ammattiosasto ei tykkää pääministerin naamasta, tai tykkää hyvin paljon jostain muusta puolueesta, tai silloin joku muu syy, niin se voi sitten sanoa, että joo, että me mennään osoittamaan mieltä tätä juttua vastaan tai jonkun muun puolesta. Ja sen takia, kun me mennään osoittamaan mieltä, niin me mennään työaikana osoittaa mieltä ja sitten meidän kaveritkin lopettaa työnteon ympäri maan. Ja tällä tavoin me sitten lakkoillaan tämän poliittisen mielipiteemme puolesta. Niin mun mielestä tämä ei pitäisi olla sallittua. Mä oon sitä mieltä, että jokainen meistä saa harrastaa politiikkaa ja muita hyviä asioita omalla vapaa-ajalla. Jos sä haluat mennä poliittisiin mielenosoituksiin, sä voit mennä vapaa-ajalla
senaatin torille tai eduskunnan eteen heiluttaa lippuja tai kylttejä. Se on jokaisen oikeus. Meillä on yhdistymisvapaus, meillä on sananvapaus. Ilman muuta, sä saat olla poliittinen aktivisti ihan niin pitkälle kuin haluat. Saat verkossa agitoida, saat järjestää marsseja, mielenosoituksia, kulkueita, kaikkea. Mutta se, että kun sä oot tehnyt työsopimuksen ja sä oot luvannut sinä sopimus, tai siinä on sovittu, että sulla on työntekovelvoite ja sun työnantajalla on sitten velvoite sen sopimuksen mukaisesti korvata sun työntekoon ja tarkempaa sisältöä tulee työntekosopimusta. Niin semmoinen ajatus, mä tiedän, että mä kuulun vähemmistöön näin näin, semmoinen ajatus, että sä voit lopettaa sen työteon, heittää rukkaset tuonne naulaa ja mitä niitä työkaluja on, jonkun tunkin, pitäkää tunkin sinne ja sanoa, että joo, että en mä sinne Helsinkiin lähde, tai vaikka mä lähden sille mitään väliä, mutta mä lopetan nyt työnteon, kun mä en tykkää tästä hallituksen ja eduskunnan hyväksymästä laista, tai mikä tahansa poliittinen syy, mä en tykkää USA-presidentistä, en mäkään muuta. Niin se on niinku laillinen syy sulle lopettaa sen työsopimuksen mukainen työnteko ja sanoa, että joo, tää on mun poliittinen mielipide ja poliittinen lakko mulla tähän on. Ei mun mielestä näin pitäisi olla. Mun mielestä pitäisi olla niin, että töitä tehdään silloin, kun ollaan töissä ja noudatetaan työsopimusta ja poliittiseen ja muuhun aktivismiin, on se sitten luonnon suojelemista tai mitä tahansa, niin sitä tehdään vapaa-ajalla. Totta kai sitten sanotaan, että aijaa, tarkoitatko sä, että eduskuntaa ei saa arvostella, että se on jotenkin pyhä, mutta en ollenkaan tarkoita. Sitä saa arvostella vaan sikana. Ja näin arvostellaankin. Mekin on saatu aikamoisia meilejä ja jengi on raivoissa aktiivisesti. Ja se on ihan fine. Saa olla ja saa kirjoittaa ja saa toimia ja olla aktiivinen. Mutta mä en ymmärrä, että minkä takia saa lopettaa työnteon ja aiheuttaa sille yrittäjälle, yritykselle ja sen asiakkaille. Sitten haittaa siitä, että mulla nyt sydän palaa mun poliittisen asian vuoksi. Mennään osoittamaan vielä tai muuta. Ei pääse lapset kouluun, ei pääse aikuisen töihin ja muuta. Et mä oon niinku tässä sitä mieltä, että ei pidä olla eduskunnan yläpuolella mun demokratiakäsityksessä. Joku tämmöinen body, oli se sitten ammattiyhdistysliike tai muu, jolla on niinku veto-oikeus, että mitäs menitte säätämään lain, josta me ei tykätä tai jossa me ei oltu mukana tai jossa meitä ei kuunnella. Mitäs menitte? Ja me nyt sitten tehdään näin. Mä olin tänään yhdessä haastattelussa radiossa paikallisradioissa, sitten tätä väännettiin, niin okei, tämä ei ole hirveän hyvä esimerkki myönnän, tai siis rinnastus. Mutta mä sanoin, että pitäisikö sitten olla näin, että jos meillä olisi joku hallitus vaikka, joka erittäin radikaalisti leikkaisi puolustusmäärärahoja, puoliksi vaikka, upseerit joutuisi erotettavaksi, niin sitten meidän pitäisi hyväksyä, että joku nekään ei tykkää siitä, niin ne voisi tulla, ne voi tulla tuohon ja miehittää eduskunnan ja valtioneuvostossa, että no mitäs menitte tämmöisiä säätämään. Ei kukaan käskenyt teidän puolittaa meidän puolustusmäärärahoja. Me nyt tällä tavoin osoittaa, että me ei tykätä tästä. Eli mä oon niin muodollisen demokratian kannattaja, sanotaan vaikka niin, että kaikilla on äänioikeus vaaleissa. Sä menet vaaleihin äänestää, sä et tykkää Sipilästä tai Orposta tai aktiivimallista tai yhtään mistään siitä, mitä tämä hallitus tekee. Sä voit vaihtaa koko eduskunnan, se vaihtaa koko hallituksen. Kaikilla on tämä oikeus. Mutta se, että vaalien välillä olisi joku tämmöinen niinku ylähuone, niin kuin jossain muissa maissa ylähuone, ja se olisi tämä AY-liike, joka sitten niinku päättää, että okei, että nyt te menitte tuommoisen, me ei tykätä tuosta, te ette kunnioittanut meidän näkemystä, ja silloin oikeus sitten laittaa niinku veto-oikeus päälle, niin olen tosiaan eri mieltä. Tämä on nyt ajankohtainen asia, niin siitä puhutaan, jos sen laajempi, eikä nyt sano, että mun kantani edustaa sen laajempaa, mutta näin mä tämän ajattelen. Ja on selvää, että tämmöinen yhden päivän mielenosoituslakko, niin se ei tietysti horjuta maata. Mutta on me nähty Ahon hallituksen aikana, kun meinattiin työttömyysturvaan tehdä muutoksia, niin ihan noin kuvannollisesti laitettiin veitsi maan kurkulle ja sanottiin, että jos te teette tämän, tai ne oli tehnyt esityksen, jos ette peruuta, niin me pannaan yleislakkoja. Nyt jo siellä huomasin TV-uutisissa siellä jossain kokousuhotteet, että jos ei hallitus ja eduskunta muuta tätä aktiivimallia, josta me ei tykätä, niin me pannaan yleislakko seuraavaksi. No en tiedä, enkä usko, että laittaa. Mutta siinä pannaan jo yhteiskunta, parlamentti, muut polville, että kun meillä on vastuu kuitenkin viime kädessä siitä, miten Suomi pärjää, niin sitten otetaanko me se niin kuin riski, että meillä on vaikka kahden viikon yleislakko ja koko tämä nousu ja muuta. Talouden kehitys saa tuntuvan kolauksen, mitä tietysti yhden päivän lakko ei vielä aihe. Näin mä tämän ajattelen. Ja mitä siihen aktiivimalliin tulee, niin se on nyt tuomittu julkiskeskustelussa täysin hölmöksi ja muuta. Siinähän valtaosa työttömistä hyötyy. Eli kun työttömyys kestää alle 3 kuukautta, niin kuin onneksi monilla kestää, niin kun
näitä omavastuupäiviä, joista ei saa korvausta, niin lyhennetään 7-5. Niin se tarkoittaa, että kaikki, joilla on alle 3 kuukauden työttömyys, kaikki hyötyy siitä taloudesta. Ja tämän aktiivimallin, joka nyt näyttäytyy tämmöisenä hirveänä pahana juttuna, niin kun SAK sanoo, että itse asiassa tässä on kyse työttömyysturvan leikkauksesta. Okei, otetaan heidän näkökulma. Sanotaan, että joo, että 3 kuukauden jälkeen työttömyysturvaa leikataan vajaa 5%. Monissa maissa on systeemejä, Ruotsista, Tanskassa, jossa tietyn ajan jälkeen työttömyysturva tulee porrastus alaspäin. Ja sanotaan, että joo, näin meillä tehdään, että 5% vajaa 3 kuukauden jälkeen työttömyysturva alenee. Mutta tässä on porkkana. Ei keppi, vaan porkkana, jos otetaan näin, niin kuin SAK on sanonut, tämä on leikkaus. Jos pystyt tekemään vähintään 18 tuntia työtä, tienaamaan muiden auttamisesta 2500 tai olemaan viikon verran aktiivi, siis näissä työvoimapoliittisissa koulutus- ja muissa toimissa kuntaluvissa, niin 3 kuukauden aikana, niin sulle ei tukkaa sitä leikkausta. Eli kun sanotaan, että tämä on pelkkää keppiä, niin voihan se katsoa toisinpäin, että kun sanotaan, että tämä on leikkaus, niin sanotaan, okei, tämä on leikkaus, 5% leikkaus 3 kuukauden jälkeen. Mutta sitten tässä on 3 porkkana. Jos johonkin näistä pystyt, sulle ei tule sitä leikkausta. Yhtä hyvin voidaan sanoa näin. Ja lopuksi sanon, että tämän hallituksen aikana ei pelkästään sen ansiosta, se on ihan turha, että tässä on paljon maailmantalouden ja Euroopan talouden hyvä suotuisa ja kehitys ollut tukena. Mutta myös joltakin osin tämän hallituksen tekemiä ratkaisuja, myös AY-liikkeen eli kiky-sopimus muiden ansiosta. Tämän vaalikauden aikana joku noin 60 000 ihmistä on saanut vaihdettua työttömyyden työhön, siis ei mihinkään 18 tuntia, vaan päässyt työttömyydestä työhön. Jos ajatellaan, että heillä on perheitä jonkun verran joillakin ja muuta, puhutaan, miten vaan laskee, ainakin voi tuplata sen enemmän. Et kun sanotaan, että tehdään kaikkea kurjaa ja tässä myös nyt sitten tätä nyky-eduskunnan ja hallituksen yleistä linjaa halutaan vastustaa, niin tämän hallituksen eduskunnan yleinen linja on ollut se, että työllisyys on parantunut 10 000:lla. On tehty vaikeita ratkaisuja, en ole vaikista kiky. No, musta työajan pidennys ei ollut niin vaikea, se oli tosi pieni, mutta nämä lomarahaleikkaus julkisektorilla oli vaikea ja muuta. Mutta se, että kilpailukyky on parantunut, osaltaan näkyy tässä, että tällä hetkellä työllisyys paranee pohjista. Ja tästä aktiivimallista sanotaan, että jokainen tietää, että ei tämmöisiä mahdollista ainakaan Kainuussa tai Lapissa tai muuta, niin nyt lehdet kertoo, että siis tämä oli Kainuun Sanomissa, oli Kajaanin työvoimatoimisto haastanut 8 palstaa, heikuttelin sitä kerran BTV:ssä, muistaa sitä kohta. Ja siinä Kainuun työvoimatoimiston, oliko se Kajaanin työvoimatoimisto, johtaja sanoi, että meillä on työttömyyden palveluja yllin kyllin, käytti termiä yllin kyllin. Sitten vähän aikaa sitten lehdessä kerrottiin, että Lapissa matkailu- ja ravintolaelinkeino tällä hetkellä on korkea sesonki ja matkailu kehittyy todella hyvin ja hieno juttu. Ja siellä on työvoimapula ja siellä lähdetään ulkomaisia työntekijöitä. Eli tämmöinen, niin kuin mukaan me kaikki tiedetään, että ei ainakaan Kainuussa tai Lapissa ole kaikilla maassa, ei se pidä paikkaansa. Jos ja kun TV-uutissa oli noin 35-vuotias nainen Lapista, haastateltiin, ja hän sanoi, että tämä on pelkkä ruoska, ettei täällä ole maasta. Hän oli tradenomiksi juuri valmistunut, eli kielitaitoinen akateeminen tutkinto. Ei mukaan pysty löytämään Lapista työtä edes sen 18 tuntia. En usko. Tai sitten tämä kansalaisaloitteen alullepanija, kun on omalla naamalla ollut TV-keskustelussa, niin voidaan häntäkin arvioida. 40 mies, kova kuntoinen, harrastaa maanpuolustusta, hieno juttu, kielitaitoinen. Tämmöinen ihminen olikohan 9 vuotta Helsingissä työtä. Luuletteko te oikeasti, että hyväkuntoiselle, 40-vuotiaalle, kielitaitoiselle, IT-alalta vielä miehille ei löydy Helsingissä töitä. Kanadalainen ihmiset antoivat. Mutta puhuu suomea ja puhuu ranskaa ja puhuu varmaan englantia. Ettei löydy Helsingissä töitä. Aivan varmasti löytyy. Mutta sitten eri asia on nämä kannustinloukut ja byrokratialoukut. Et kun olet esimerkiksi ylivelkaantunut tai muuta, niin minkälaisia töitä kannattaa tehdä, kun saat työttömänä, niin asumismenot, niin kuin hänen kohdalla, hän on kertonut, että korvataan 100%. Asumistuki plus loput on 100%. Asumismenoja senttiäkään et maksa itse. Kun sä menet töihin, niin toimeentulotuki lähtee. Asumistuki säilyy riippuen palkasta, mutta itse pitää maksaa osa asumismenoista. Asumistuki ei koskaan ole 100%.
ja niin edelleen. Jos on vielä ylivelkaantunut, niin kuin hänen kohdallaan, niin ulosottuvia osa. Eli nämä on näitä loukkuja. Puhutaan sitten niistä, se on eri juttuja, niitä pitäisikin purkaa. Ja jonkun verran paranee taas, kun 2019 ensi vuonna tulee tämä ajantasainen tulorekisteri, jolloin tämä gäppi, joka on siinä, että sä menet töihin ja ennen kuin se työttömyyskorvaus tulee soviteltuna ja saat palkkatodistuksia ja muuta. Että siinä on tämmöistä huolta, että milläs ihminen, joka elää kädestä suuhun, niin millä se elää sen viikon tai kaksi tai kolme, joka tulee tämmöistä gäppiä. Ne on todellisia. Kannustiloukku on todellinen, että ihminen, joka menee pienipalkkaiseen työhön, joka on usein raskasta ja yksitoista, sen pitää tienata enemmän kuin semmoisen ihmisen, joka ei mene. Tämä on kannustiloukku. Mä oon sanonut tuolla salissa 100 kertaa vähän liioittele, että ihminen, joka nousee aamu 5 ja menee Alepan kassalle, pitää tienata enemmän kuin sen, joka ei nouse eikä mene. Ja tämä on kannustiloukku. Ja totta kai näitä ongelmia, mutta puhutaan niistä. Eikä väitetä, että 40 mies Helsingissä ei mukaan saa töitä eikä osaa 9 vuotta. Ei se ole toista. Ja tuonne tuolla. No joo, tämä on ollut tämän päivän aihe, mutta heti kun eduskunta nyt ensi viikolla pääsee täyteen vauhtiin, niin kyllä kaikki viime aikoina esillä olleet asiat on käsittelyssä. En tiedä, tuleeko välikysymys nyt sitten sotesta vai aktiivimallista vai mistä ensimmäiseksi. Vihreäthän jo kertoi, että he on Touko Aalto, teidän kaveri sieltä Keski-Suomessa kertoo, että kyllä on heidän vuoro nyt tehdä, ja hän aikoo tehdä, mutta sitten mä ajattelin, että sori, että ei ole nyt teidän vuoro tehdä, mutta on heidän vuoro tehdä. Se välikysymys jäi sitten siihen saada. Joo, mä lopetan, mä kerron vielä yhden tosijutun tästä mun eduskuntaurasta. Muistan, kun teillähän on Keski-Suomessa aika helppo kuin tässä mielessä, kun teidän maakunta ja lääni aikana oli niin kuin sama. Mutta 90-luvulla käsiteltiin taas kerran tätä väliportaan hallinnon uudistusta, sitä joka on siis kuntien ja valtion välissä. Te tiedätte, että jokainen hallitus tekee siihen sen verran uudistuksia, että seuraava pääsee taas uudistaa sitä. Ja silloin oli sitten kyse sitä, että mikä on lääninhallitusten rooli ja mikä on maakuntaliittojen rooli niin kuin näissä aluekehitystehtävissä ja muissa. Ja se, en sano kuka oli silloin kokoomus puheenjohtaja, mutta se oli meillä puoluehallituksessa esillä. Ja me oltiin hallituspuolella tietysti. Ja siinä sitten oli hyvin erilaisia kantoja. Kun puolueen puheenjohtaja ei osannut päättää sitä, miten tässä mennään, ja laittoi pöydän puolueen, se on seuraavan kerran kuukauden päässä. Ja se kutsui sitten 3 hyvin erilaisen niin kuin näkemyksen edustajan edushenkilöt, jotka eniten niitä siellä puolueen puolusti erikseen tapaamaan häntä, jotta hän vakuutuisi siitä, että mikä tässä nyt on siinä härkävää etenemistä. Ja mä olin siihen aikaan eduskuntaryhmän puheenjohtaja, niin se kutsui mutkin sitten mukaan sinne omaan työhuoneeseensa täällä eduskunnassa. Ja se oli yhdelle päivälle sopinut, aamun 10 tuli eka tyyppi, ja se kannatti tätä lääninhallitusmallia. Ja silloin oli erittäin hyvät argumentit. Sanoin, että kun raha jaetaan maakunnassa, niin se on valtion rahaa ja veronmaksajan rahaa. Että kyllä, se on valtion organisaatio, siis lääninhallituksen, jonka kuuluu ne aluekehitysrahat ja muut jakaa. Että kyllä lääninhallitusten rooli pitää olla kesken. Se oli tämä lääninhallitusmallia. Ja se perusteli se erittäin hyvin. Niin hyvin, että kun se lopetti, niin puolueen puheenjohtaja katsoi sitä silmiä ja sanoi, sinä olet oikeassa. No, tämä tyyppi oli aivan riemuissaan lähti tulemaan kakkoskerroksen käytävien lauteet puolueen puheessa on mukaan samaa mieltä. Tämä homma menee hyvin. No sitten 11 tuli seuraava, se oli maakuntamallin kannattaja. Toimi varmaan joku maakunnan liiton jossain johtoelimissä ja muuta. Ja se selitti, että ei, kun demokratian kannattaja. Kansalaiset äänestää kuntien valtuusto. Niiden voimasuhteiden mukaan ja niiden valitsemina valitaan maakunnan liiton kuntayhtymän toimielimet, niin kyllä nämä aluekehitystehtävät muut kuuluu niin kuin demokratian kannalta tälle maakunnan liitolle ja maakunnan roolin pitää vahvistua. Se perusteli sen tosi hyvin. Niin hyvin, että se lopetti, niin puolueen puheenjohtaja sanoi sille, että sinä olet oikein. Tämä tyyppi riemastui kanssa ja paineli pitkin eduskunnan käytölle, että tämä menee hyvin ja tienoon. 12 tuli 3 tyyppiä. Se oli puoluehallituskin puhunut semmoisen oman mallin puolesta, jota se kutsui tämmöiseksi, miksikä se kutsui, niin kuin välimalliksi tai yhdistetyn malliksi. Ja silloin oli tämmöinen idea, että hei, otetaan tästä läänihallitusmallista parhaat palat, joo, veronmaksajan rahaa, valtio pitää olla tietty rooli, mutta otetaan tästä maakuntamallista parhaat palat, se kutsui tämmöisessä kompromissimallissa. Ja tehdään näin, niin se vähän jaotteli, että mitä tehtäviä sitten lääniin, hallintoja, mitä tehtäviä maakunnan liittoja, edustamista, ja sanoin, että tämä olisi hyvä niin kuin kompromissi, ja vähän otetaan parhaat puolet molemmista mallista. Ja se tosi hienosti perusteli sen, hyvin ja loogisesti. Niin hyvin, että puolueen puheenjohtaja sanoi sille, että sinä olet oikeassa. No tämähän riemastui, että minä lähti kanssa tuolla tuulettamaan. Sitten me jätiin kaksisteen, ja sitten mä sanoin kaikilla kunnioituksella tietysti,
puolueen puheenjohtaja kunnioitti se EU sen ihmistä, että ihan vaan sivuminen sana EU sen puolueen puheenjohtaja. Myöhemmin 90-luvulla, mutta tämä oli aiemmin. Niin mä sanoin puolueen puheenjohtaja, että et sä voi jokaiselle sanoa, että sinä olet oikeassa. Että ne oli aivan yhtä eri mieltä kuin mitä ne oli 2 viikkoa sitten puoluehallituksessa. Aivan yhtä eri, yhtä kaukana toistaan nämä mallit. Et sä voi olla kaikkien kanssa samaa mieltä. Sun pitää päättää. Se katsoi mua silmiin ja sanoi, sinä olet oikeassa. Mikä valinta?